risteykseen siitä mulle etuviisto. Mennään vaan tietä pitkin. 175 tullaan risteykseen. Tuolta sulle 90. Tietä pitkin vaan. Suoraan semmonen 75 ja etuviisto sulle. Tosta joo, sinne etuviisto sulle. Taittaa sulle koko ajan. Mennään uraa pitkin. Taittaa sulle taakse. Suoraan. Taittaa mulle. Joo, ja sit tästä edestä. Ota vähän. Joo, se menee tuot takaa. Mistä? Tuot takaa. Kasan takaa. Ja sulle 90. Joo, sit tonne ruksia sun puolelle. Kumpi? Tää mun. 72. Joo, ja sitten sulle 90. Suoraan etuviisto mulle. Sitten joku 50 metriä ja sitten mulle 90. Siellä on kivi mun puolella. Sen jälkeen mulle alas. 12. Joo, tielle ja sulle. Tuossa oli toinenkin kyltti sitten tuolla. Joo, mutta tää on ihan ok. 12. Ja sulle. Ja sit mulle etuviisto. Missä vähän sökö? Talo jää sun puolelle, joo. Tuolla joo, suoraan vaan. Ja tän mun tolpan jälkeen mulle etuviistoon sinne. Sitten vaan. Menee 100 metriä ja uukkari ja takas sama ura pitkin. Eikö suoraan pois täältä. Sinne risteykseen ja sieltä etuviisto mulle. Se sama missä äsken käännyttiin pois sinne etuviisto sulle, niin siinä on vaihto. Ja mennään sulle taas sinne etuviistoon. Näin sama kuin äsken. Taas sieltä kasan takaa niin kuin äsken. Ja taakse sulle. Taakse heti koko ajan sulle. Sulle vaan. 35. Joo, ja sit kierretään mun kasa. Sulle vaan koko ajan. Ja sit se ruksi jää sun puolelle. Just sinne. Laittaa sulle vaan uraa pitkin suoraan. Sit vähän etusuvisto sulle. Sit heti sulle tästä 90. Joo, sit sinne tolpalle. Tolpan jälkeen mulle. Suoraan. Ja sit sulle. Sitten etuviisto mulle. Sitten ruksi jää mun puolelle. Sitten ruksin jälkeen etuviisto mulle. Sinne niin ja suoraan. Siellä pitäisi tulla ihan sinne päätyyn. Siellä pitäisi tulla ruksi sun puolelle. Sieltä ohi vaan vielä. Ja sitten taittaa sulle. 64. Joo. Joo, ihan ok. Mennään. Joo, ei taita niin paljon. Mennään suoraan vaan. Ja sit sulle 90. Sit suoraan ruksiin kohti. Ei mene yli. Ja sit tästä mulle 90. Mulle vaan. Ja sit suoraan ja jotain kiinni mun reunaa. Täällä on joku suppa tai jotain täällä mun puolella. 08. Joo, mut siinä on ota vähän. Tossa on suppa. Joo. Tossa on suppa. Se tulee enemmän. Se on reunas. Joo, mikä tää oli? 08. Joo, sit mennään sulle. Suoraan. Laittaa sulle etuviisto. Joo, sinne pääuralle vaan suoraan ja sieltä mulle 90. Ja sit tietä taittaa sulle koko ajan. Tullaan sinne alas sinne risteykseen, missä se jatti on, niin sieltä etää taas sulle. Sieltä taas mulle etuviisto.
tolppa jää sun puolelle. Etuviisto mulle. Sinne kiinni vastakkaiseen kasaan. Mä reunaan ja sieltä sulle. Joo, sit suoraan ja pois täältä sinne risteykseen. Sieltä taas sulle. Joo, nyt suoraan. Me tehdään kierros sinne etuviisto sulle. Tästä näin. Ja sitten taittaa mulle. Mennään taas sieltä takaa ohi. Ja sitten taas heti sulle taakse. Heti koko ajan. 3-5. Joo, kierretään taas mun kanssa. Ja sit mulle sinne ruksille. Tää ruksi jää sun puolelle ja sinne. Sit sulle. Taas heti sulle. Ja sit sinne tolpalle. Tolpan jälkeen heti mulle. Sinne isolle uralle ja sieltä etuviisto sulle. Sitten suoraan ruksille, ruksin kohdalta sulle etuviistoon. Vähän ruksin ohi. Eli vielä vähän, eli sinne etuviisto sulle. Ja sitten tää pitäisi tulla ruksi mun puolelle. Tossa on se ruksi, tässä on vaihto, odota. Lähdetään tästä heti mulle 90. Heti vähän taakse jopa, vähän ruksin ohi. Ja sitten sille seuraavalle uralle ja etuviisto. Ja sitten heti sulle johonkin ruksin viereen, just sinne. Tästä ruksin kohdalta 6-8. Ruksin kohdalta menee etuviisto mulle. Näin. Tulee sinne. Joo, mennään suoraan vielä, mutta ei mene vieläkään yli tän polun. Mennään sulle vaan. Sulle vaan tästä. Ruksiin kiinni. Ja sitten mulle 90. Ihan vähän. Just näin. Ja sitten sulle 90. Ja sitten suoraan. 9-8. Joo, sinne pääuralle ja mulle.